Ei mitään, olemme hyvä. Ja onnea. Jari-Matti, viime viikonloppuna nautiskeltiin Rally 1:stä, mutta nyt ollaan palattu hieman ajassa taaksepäin. No joo, eli nyt on päästy ajamaan Jyväskylän MM-osakilpailu 2023 Rally 1. Oli huikea kokemus, ei voi muuta sanoa, että hienot fiilikset edelleen siitä päällä. Mutta nyt sitten tämä perinteinen Lahti historiikkira oli aina siihen perään, että ei ole vielä kerinyt kunnolla toipua, mutta nyt ollaan jo Lahdessa, mutta sanotaan näin, että on hieno lähteä tänne ja kiva lähteä selikalla. Tämä on aina hyvä tapahtuma, hienot tiet, hyvä kilpailu, niin täällä pääsee nautiskelemaan nyt eri tavalla. Jyväskylässä oli vähän vaikeimmat kelit, niin se ei ollut niin helppoa nautiskella, mutta täällä enemmän. Tuleeko 7. voitto? Toivotaan, että kaikki auto pelittää ja menee ehdesti läpi, niin. Sitten nähdään, mikä on se tulos, mutta nyt tietysti ainakin auttaa se, että ollut Jyväskylän alla, niin on se helpompi lähteä. Onnea matkaan. Kiitos. Tienäisiin Jari-Matti Latvalain nimälläköinen ensimmäisenä kuljettaja parina tuonne reitille. Ja kyllä kokoa saa muut mennä, jos meinaa hänet pestä. Toisen vuoden voittaja Ville Silvasti, Risto Pietiläinen, Audi Quattro. Selika jälleen kerran korkeimmalla paikalla. Ja lämpimät onnittelut molemmille, aivan loistava vireetön suoritus koko viikko.
ja sen jälkeen samppania auki vaan. Pieni suihku kyllä on poikaa tämän rankan päivän jälkeen, eli ensimmäinen erikoiskoe alkoi tänä aamuna 7.54 ja nyt kello on jo yli 18, eli kellon ympäri ollaan oltu sitten liikkeellä ja on ollut todella tiukka päivä näillä kuljettajilla.